tervehdys, toverit. Nyt tosiaan lähdettiin sitten Haapaselän 33-vuotispäivä reissuun. Ja reisuttahan voi odottaa muun muassa humoletta käytöstä, vittuilua, puujalkavitsejä ja vittuilua. Totta kai myös vähän hupiukkoilua ja jänimollaamista ja vittuilua ja muuta kaikkea. Ja tästä mennään. Mä voin olla se huolalainen mies. Hei! Hojo! Jos ei lähde, niin ei lähde. Saisko olla sinä? Pitu sä olla sinä? Se on makeeta sinä. Tuleeko mä sun käsille? Tässä on saksalainen meininki. Ahtunga. Tykkää kuitenkin. Hei. Joo, ei kerta humuks tee. Joka toinen lasketaan. Ja 10:00 tuo. Tää toimii kuin junan vessa. Meidän nimellä Anna puutoletaan Turussa. No. Ei sulla klapei olis. Tää on Salussa jotakin, kun mä kuulin tätä noin isolta pojalta, että jos on Salussa, niin sä oot enemmän naisia. Jessica on vaan se kulissiavio liittyy, niin että mä vaan maksan sille, että sä oot mun luona, mutta vittää sun yhtäkään. Se olikin jo semi pitkä matka tähän Tampereelle. Tuossa ehtis kyllä tässä ollaan sen verran, että semaforissa ehtis käymään. Hetkinen. Täällä on laager jäänyt joltain. Ei tuoksu hassulta. Tässä on vielä happojakin. Jumalauta vittu mikä säkä. Kello on nyt 9 ja meillä täällä ravintovaunussa anniskellaan ja matka on vielä jäljellä. Toi oli joku joki. Ei ollut Tenojoki, sen mä tiiin. Eikä Lontilaisjoki. Mut joki se oli. Näin me saatiin myös meidän Valkeakosken poika hereille, mikä tuolta paniikissa itkien löytyi paikalta, kun hän oli jäänyt yksin junaan. Oli paskat housussa ja kurjat housussa ja oksennusta housussa. Niin kun se oli oksennusta housussa, niin tiedätkö muuten, mitä verottaja laittaa leivän päälle? No, alvikikku. On ollut 2 kertaa aikaisemmin junassa itse. Eka kerta oli, kun menin Kuopion treffeille, eli Tampereelta Kuopioon ja siitä takaisin. Ja sit sen jälkeen sitten se toinen kerta oli, että Lapin reissu, eli lähdettiin Tampereelta Lappiin Rovaniemelle porukoitten perheen kanssa. Ja Kuopio on aivan paska paikka, ei kannata mennä treffeille sinne. Ai sitäkin sinulle toista munuaista.
Ja tiedätkö sä, mikä on paras kalaruoka potenssiongelmia? No, se ei soppa. Päivän pelit. Tänään. Ja sinappia. Tiedättekö, minkä takia poliisi pidätti Rölli? No. Silloin hallussa klipitappi trippinappi. Voipa tässä vaikka kiskoa yhden oluen. Vetäkää tukkuu. Olemme saapuneet määräasemalle. Hei! Mitä? Mitä miehellä on laukussa? Mulla on täällä paskaset bokserit ja likainen teepaita. Eikö sulla ole semmosia mukana? Hei! Julius on niin kännissä, et se ei enää vastaa mulle. Kahto, moro! Arvissa ollaan. Moro. Arvissa ollaan. Kato. Oota. Te ootte muuten Rovaniemellä. Me ollaan Rovaniemellä. Täällä tultiin yhdellä. Kuinka... Oli toi R ollut? Tää on laageria, joo. No joo. Miket sä oot täällä? No, vittu. No tuolla on sekin olutta sentään. Kapteeni. Mitä? Perkele. Kunnia vielä. Tulkaa tänne huikalle. No mä lähdetään tulemaan, mä olen ihan kohta siellä. Tää mun lager ehti vähän lämpeneen tossa, mutta kyllä tää menee. Mehän mennä kiire on. Kuinka paljon kello on? Kello on 12.29. Mä olen just täyttänyt 33 ja meidän juna lähtee 2 minuutin päästä. Sä laitetaan 3, mä olen laitetaan 1. Mitä vittua jätkät? Hei nyt on... Juna. Ehitti juna. Katsotaan, kun vähän laidottaa senkin läsken, että niin pysyy tuo kunto pystyssä. Mä liotan itteni roolia varten. Tuo on satama kesäteatteri Moby Dick. Mä olen se valkoinen valas. Oletteko miettinyt, että kissat on vähän niin kuin stripparit? Ja tulee kyllä tosi mielellään syliin, mutta valalta ne ei aina koskee. Mitä hyvää on tämä noin asua Sveitsissä? Nää. Se lippu on iso plussa. Näin ollen juna kulkee takaisin suurta ja mahtavaa Akaalta. Lauantai on vielä alussa tavallaan. Kello on jotain ehkä lähellä 2. Ehkä. Saattaa olla. Mitä tämmöinen reissa mitään kelloa katselee? Akaassa ollaan kun Akaassa ollaan ja sitten lähdetään... No. Mä ajattelin käydä ainakin Ronksissa ja Leskessä ja Keilahallissakin. En tiedä järjestystä, en tiedä onko he hengissä enää silloin, mutta näin me pyritään. Joo, mä oon Hunteri. Vittu. Tiedätkö mitä? Sillan pää sanoi, kun sille, mitä kysyttiin nää sansikettiä makeroa. Tää laita piripintaa. Vanha pokerikäsien sääntö. Ja jos ei ole akkaa sylissä, ässä ja hihassa, niin pakko olla hyvä käsi. Vähän niin kuin rakastelussa. Pistin yllätyksen vessa. Ajattelin tietää minkä vai. Sitten kun saadaan pissaa, niin näet. Sounds nice, aika. I'm surrounded by idiots. Se metsästää ankkoja ja goblineita. Se vihaa niitä. Papan kiinni. Vitu kärpät!